ja polttoaine tila. Oo. Pääsee pois mettästä. Rankametsässä ja siellä tulee viimeistä kuormaa vertaan sitten. Ja tosissaan täällä on tämmönen massi on 3-5. 3,5-litrainen vehjä, mylly. 3-pyttyinen pruskuti. Kyllä. Jätetään lakkoa vähän matkallekin vielä. Ahas, se lähettiin vähän tästä roskita ylös. Täältä näin. Tää on 3 pykäläinen, hidas ja nopee. Ja tuota ei mene päälle. Liian hidas, se on 3. Noin. Nyt katsotaan vähän mihin mennään. Tuota on tahakin pitäis kattoo, tää on tahakas tipu. Vähän kattomu, täällä on kädet täynnä saatana. No toi tossa. Siinä on tommosia piiloojia vettäviä, niin pitää vähän kattoo. Pellon reunaa pitkin juuri, toi saha kattoo. Siellä pitää tehdä itsensä tänä vuonna perinne, ettei se oo tuo renkaan alla. Perkele. Joo. Akku on tolpan verran juu. Vähän upottaa joo.